Nyt se on päällä. No niin, moi moi. Me ollaan täällä Hanu ja Pekan kanssa. Mitäs, te olette menossa Helsingin valtuusto? Kyllä, no, kyllä. Ja kuvaajakin on lukenut äänestää numeroa 222. 220 ja sun numero Ossi? 1234. Ossi on unohtanut numeroa. No joka tapauksessa. Eikö se on helppo muistaa, se on 1234, niin se on 234. Okei, no niin. Joka tapauksessa Konkari valtuutettuna suosittelen, että äänestetään näitä kahta komiaa jätkää. Ne on tosi päteviä ja hyviä. Ne varmasti ajavat kaikkien teidän helsinkiläisten asukkaiden asioita. Jos että jostain syystä jätkää äänestämään pystytään, ja te haluaa, niin onhan tässä melkoinen mimmikin, jota sitten kelpaa äänestää. Jee! Sanotaan sekin, älä pysty sinne videoon vielä poikki, kun sanotaan sitä paljon vaaliteemat. Pekka, mikä on tärkein juttu Helsingin vaaleissa? Hyvä arki, parempi Helsinki. Hyvä arki, parempi Helsinki, ei huono. Siinä se lähtee. Veronmaksajien rahojen tehokas käyttö. Ei nosteta veroja, mutta samoilla veroja ollaan saadaan parempia palveluita enemmän aikaiseksi. Pitäisikö munkin sanoa vielä jotain? Kerrotaan se, että huono tietotekniikka on työpaikkakiusaamista. Jos me saadaan Helsingin kaupungin tietotekniikka kuntoon, niin se tehostaa ja nopeuttaa työntekoa, että sitten tulee niin kuin tavattomasti hyötyä stadilaisille. No se on juuri sitä työntekijä, joka näillä mennään. Näillä mennään.